Jaaha, mitä täällä tänne kuuluu, hyvää porukalle? Mitä koittaako kesää tehnyt, joka on juhannuspäivänä aikana? Niin, ollut lämmin päivä, kun kesäkuu, heinäkuu, koska äkkiä syksykin tulee nopea. Joo, talvikin äkkiä tämmöllä vauhdilla tulee äkkiä, joo. Taas pimiä aikaa tulee nopea. Pimiä tulee nopea äkkiä. Juu. Täällä olen minäkin paikalla vielä.